Useimmat legacy-järjestelmät eivät ole yksi kokonaisuus. Ne ovat joukko kriittisiä toimintoja, jotka on rakennettu vuosien aikana tiukasti yhteen. Henkilöstöhallinto, raportointi, asiakassuhteet, prosessit. Kaikki samassa rakenteessa. Koko järjestelmän uusiminen kerralla on harvoin hallittu vaihtoehto. Gentle Exit alkaa toisin. Valitsemme yhden, selkeästi rajatun osan, yhden toiminnon. Ennen siirtoa osa kartoitetaan huolellisesti. Mihin se kytkeytyy? Mitä dataa se käsittelee? Mitkä ovat sen riippuvuudet? Missä riskit syntyvät? Kokonaiskuva rakennetaan ennen kuin kosketaan tuotantoon. Valittu toiminto jatkaa toimintaansa legacy-järjestelmässä täysin normaalisti. Tuotantoon ei tehdä muutoksia. Sen sijaan rakennamme rinnakkaisen toteutuksen. Kopioimme toiminnallisuuden testausta varten. Rinnakkainen toteutus paketoidaan konttiin. Se sisältää sovelluksen ja sen tekniset riippuvuudet. Se on itsenäinen suoritusyksikkö, valmis siirrettäväksi testiympäristöön. Gentle Exitin vahvuus on realistinen kartoitus. Sen pohjalta modernisointi voidaan käynnistää hallitusti.